Jatkaa David, sieltä pallo. Alipäin Juno David. liike. Kestiltä voi kuljettaa, jos mahdollista. Anteeksi. David kauemmas! Ota ylös vaan. Lampa mennä keskemmälle. Me keskemmälle Dor. Ja se on sun pallo Dor. Ja pallo peli Dor. Pallo peli Dor. Vauntoa. Juno veto. Ja Anton. Mennä siihen eteen nopeammin. Dor David. Liikettä, nyt liikettä. Ihan eri tavalla liikettä. Terttu, koko ajan prassikaali. Junior vähän alemmas. Itse. Ei mitään, sulla on onnekanta voitto. Nyt keskitytään peliin, olla aktiivisia, pidetään palloa. Mene Terttu. Hyvä Terttu. Eteenpäin Anton, eteenpäin. Jatka. Hyvä Terttu. Puta. Keskemmälle Junior, me keskemmälle. Terttu pallo peli, pyydä Antto pallo. Ei mitään, yksi lähtee päälle, ei kaksi. Hyvä Robin. Pyydä Anton eteenpäin. Näin juoksee toisen, ei tarvitse lähteä se meidän pallo. Yleensä sisään. Jäädään vaan. Mennään, ei nyt ota lauassa pallo omaa haltua. Katsella, tää on tilaa vaikka kuinka paljon täällä kentällä. Poikki jo. Käänny. Vastaa. Nyt jaksa, juoksee. Pallo. Pallo peli Robin, pallo peli. Pallo kiinni, Liike. Junior leveis. Parempaa Antto, parempaa. Jatka. Maali. Upea Teijo. David ylös, kohta mette kentälle. Eteenpäin. Kiinni pallo! Hyvä. Ilta hieman meni tuolta kiinni palloa. Sinne tuli pari, kun pakka vetää huomioon. Kohtaa se kuulostaa, että jos menee eteenpäin, mutta jos sä pysäyttelet koko ajan, sä et pääse. Sulla on myöskin 2 ongelmaa. Jalka vapaa. Vedä. Älä pysäyttele. Älä lähde kääntyä. Hetki paikkaan takia. Tehdään homma eilen. Ei voi lähteä kuljettaa, mutta ei auta teeli kuljettaa siellä koko ajan. Ilta P alle, pallo alle. Anna olla siellä. Nyt lähtee pallon perään, ei kaikki. Eteenpäin. Terttu on. Aja sisään. Terttu. Pelaa! Te mette. Pelottaa loppuun asti, hei. Peli heittää paikkaa, ettei paikkaa auto P. Samuel auto E. Kunnolla vapaaksi, ei riitä metri vaan kunnolla. Vedä. Autaa sinä. Jami sun on. Pallo peli Robin. Pyydä Anton. Lampaa. Nopea Robin. Jami. Aina pakkaseen ne syöt, että päästiin siitä jo hyvä. Työnteillä. Kato miten Tero menee. Junior Anton. Unto vasempaan laittaa. Jami keskelle, Unto P. Upea Teijo. Hyvä Teijo. Jokainen tilanne. Pidetään palloa ja tyhjä tilaa. David alaspäin.
Juokse Unto! Vielä. Joo, väliyritys. Lähellä oli Unto, melkein pääsi. Nopeampi startti eskeltä. Nyt alaspäin, mutta pitää sitä laitaa kiinni. Pidät laitaa kiinni. Kuka täällä? Pidä laita! Hyvä Unto! Jatkaa tulla, pelaa. David on. Pysty, pallo kiinni. Pallo kiinni, David. Unto P, pallo kiinni. Deskaan. Pitää mennä. Anna mennä, pidä se. Älä lähde sinne. Odota. Duro vasta. Jatkaa Duro. Seinä Duro. Upea Robin. Hienoa Robin. Robin, ihanaa. Ihana syöttö Robin. Keskemmälle David. Sä oot edelleen puolustaja, älä lähde hölmöille. Juru, anna seinä noista. Yhdellä kosketuksen seinä. Hyvä oli Jana, mukaan me ja maali. Oi mikä veto. Todella hyvä Unto. Toi olisi voinut mennä. Toi oli hieno yritys. Nyt valmiiksi paikalleen. Unto puttoo. Jami jää siinä odottaa valmiiksi siihen. Ei häiritsemään vaan olisi. Pysy pallo maalin välissä. Eteenpäin Robin. Anna Jami hoitaa. Jami ota pallo. Hyvä. Nyt vaihtaa puolta. Eka pallo David, älä juokse vieressä. Ettikää paikat sieltä, millä Unto voi syöttää. Hyvä yritys Robin. Miinus Teo. Ei vielä. Avain noin. Jatka. Hyvä Doar. Hieno syöttö Doar. Oikeastaan anna mennä. Ei mitään putoo. Nyt Doar ylöspäin. kenttä putoo. Lämmin muista sen pallo alle kanssa. Tiedät, sä pidät lainaa ja mikä nyt ei pääse siinä vaan avaa sinne eteen. Liiku David, liiku. Hyvä oli Unto P. Hyvä yritys. Terttu Robin. Mikä kentällä? Duro, kato. Keskemmältä. Duro. Tänne laitaa. Duro, liike. Älä mene Unto. Pidät sen laina pelaa. Hyvä ja mies. Loistava katko. Meillä on, nyt mennään asemiin. Unto, Anto lainaa Duro. Jatka Jami. Älä päästä ohi Unto. Vielä jatkat. Jala Unto. Hyvä Anton. Ja Samuel. Sitä ne mennään oikeesti maalilla ollaan. Hyvä Anton. Samuel nousee Unto ja sitä alas puolustamaan. Duro. Unto lähemmäs palloa. Seuraa Duro. Väärän puolella. Etsii paikkaa edelleen, keltainen etsii paikkaa. Unto liikkuu, Jami liikkuu maalilla. Oot maalilla tilaa. Okei, yli meni. Putoo. Hyvä, hienosti Eteenpäin Anton. Eteenpäin. Hyvä oli. Anton, kun sä ajat tänne keskemmälle, sun tulee syöttösuunnat molempiin. Mutta jos ajat sitä laitaa pitkin, sä et pysty syöttämään kuin keskelle. Aja sieltä keskemmälle, sulle jää molemmat syöttö. Duro ja Gino. Gino, missä? Jatka Unto. Jatka vielä Unto, ei saata käteen. Unto ei mene häiritsee. Et päästä ohi. David.
Pelattavaksi Davidov. David pyydä. Hieno David. Hieno. Jatka vaan. Jatka, Jami sun on. Pallo. Jami, ota se, Jami, ota vielä, ota. Eteen. Päästä ohi. Liikutaan. Hieno David. Kään. Pelaa. Kado. Hieno. Jatka Dylan, jatka. Pelaa nyt laiveen kanssa pois, eiks joo? Aika noin, mutta... Pallo liikkeelle vaan. Lähekkäinen, vaikea syöttää. Hyvä pallo, taas se pallo. Ketkä ne kattonut äsken kentällä? David ja Dora. Siellä pitää olla. Jos se syötää sinne, niin sitten on eestettä vettä, ei se vaarita. Pallo liikkeelle Dor, pallo liikkeelle. Ja liikutaan. David toinen laita. David toinen laita. Ei mitään, mutta jälkeen puolistettu. Junior, pysy siellä reunemassa, niin sulle voi syöttää. Nyt jos sä ajaudut tänne, niin sä viet sen tilan pois. Nyt vähän alaspäin. Syöttö Junior. David Doar. Eli rohkeasti sä nyt pelaa muiden joukossa ja kuljettaa. Pantu kenttä. Tiedä. Robin mene. Hyvä yritys Robin. Hyvä oli jälleen, ei mitään hätää. Elmo heti kun liikkuu. Laine. Ota Junior sit keskemmältä, jos se lähtee. Älä oo siellä siinä. Jättäkää tilaa hyväksi. Ota kaksi puolustaa. Sano veto Linus, jatka vielä. Takaisin ysi. Muistakaa, meillä on paljon tilaa täällä kentällä. Me on nopeita, me ollaan nopeita myös. Eka. Nyt kiinni, ei täällä. Oikeesti vaan kiinni, oikeesti kiinni. Just toi Samuel, hyvä. Junior. Jami putoo, Jami putoo. Kovempaa. Sä oot kentällä Junior. Kovempaa. Tiedä. Ja liikkuu. Mene laidan kautta. Hyvä, Jälki otti, saitte vastassa pois. No niin, näin. Pelottavissa, kaikki pelot. Etti paikkaa. Näin ja iske. Hyvä oli, ei mitään hätää. Iske. Jala tappaa. Come on, Gio. Hyvä oli Terra. Kama Junior. Taistele ultapää. Pitäämi putoo. Aloitteita. Hyvä Anton. Hyvä liikkeen Robino. Liike Terra. Vaihtaa Samuel kärkeen, Jami menee puolustamaan. Aktiivisesti. Maali edessä. Hyvä oli, Mitä? Kiinnostaa se peli. Ota Terra keskemmältä. Tasaat. Ja eka pallo. Samuel menee, mutta mene mukaan auttamaan. Me auttamaan. Kulmaa. Käydään tekemään maali tässä tilanteessa. Me ollaan erikoistilanteiden jengi, eikö olla? Ei nouse kanssa kolmessa kenttää. Jos pomppaa pallon, niin oot valmiina antamaan pukaa sitä takas peliin. Nouse kolmessa kenttää vähintään. Aktiivistettiin paikkaa. Lähde vaan Luka sitten. Ja kiinni palloon. Aja. Hyvä Terra. Hyvä Teetu. Pieni kuljetus Linus. Liikutaan. Pelataan, käytetään Me sitä Antto hyvää. keskemmälle vaan, me keskemmälle vaan, se on Tyhjä vaarallinen. tila sieltä kentältä. Auta Junior. Nää oli järjestys puolustettu. Junior Anton. Emi vapaa.
Pallopeli. Eves David sanoo väärä pelisuuntaan. Näin. Hyvä David. Ja nyt taas pelottavaksi näin. Upea David. Upea David. Unta putoo! Hieno Robin. David liike. Ei mitään, meidän oo. Ei tää paikka, nyt valmiina. Kaikki mukaan, ei peliasentoa kanssa. Vielä meidän nousta eteenpäin, vaikka mennään tällä 5 metriä kohti maalia. Etsii paikkaa samalla untotaan, että molemmat nyt vähän samassa linjassa. Elmo heti kun liikkuu. Pelaa! Hyvä Terttu. Pelaa! Ja sit mennä. Mene unto, Mene. Hieno David. Hyvä on. Upea syöttö David. Jatka eteenpäin, jatka Samuel. Jatka, kuka on täällä koko tokas maallossa, kuka on? Hyvä oli. Tuossa oli hieno tilanne, hyvä vastahyökkäys. Hienosti enää. Ota auto kiinni palloa, älä lähde peuttelemaan. Parempaa Doar. Hyvä tehdä. Nopeammin kiinni pelaajaa. Hyvä. Tsemppa. Come on Dudo. Jatkava. Kiinnitä haulua. Palas vain. Yes, on nyt. Oi, David. David Sakaran puolella. Vauhtii. David, laita pallo liikkeelle. Robin, Roy, vaihto. Assu maasta. Onko maalin puolella? Selvä. Lukas, puhe. No ei tarvitse kuin 6 juosta enempää. Hyvä Robin. David. Aloitteita. Doar aloitte siihen väliin. Doar naasu pallo just tohon, sun pitää juosta. Selkeä eteen pallon maalin väliin. Hyvä David. Hyvä Robin. David. Eteenpäin. Vauhdilla. Älä odota, että tulee. Lukas ampuu. Eli muuri valmiina oli siitä saman tien Jamia Untonen. Hyvä oli muuri, hyvä. Loistavasti oli noita muurissa. Keskeltä pois. Hyvä oli. Jälkeen tilanne kantsuu. Okei Dudo. Metti kentälle. Tero Robin. Nyt jatketaan 4 minuuttia. Halutaan tehdä maaleja. Valmiina vielä. Viimeinen vaihto. Joo, piikki Matteus. Mene. Pallo. Mene, jatka. Unta putoo. Eteenpäin. Olevat unnot putoo. Unta ei putoo. Kanto. Unta ei putoo nyt kunnolla. Nyt pitää jaksaa juosta oikein. Aikaisemmin junior. Assumme maalille vaan. Annetaan maaleja. Pyydä Davidia vedolle. Älä odottele. Noin kauan ei pysty vetämään. David.
Parempi haltuunotto. Anton, David, tule. Eka pallo. Jälkimmäiset tyhjät tilat. Anna mennä mutta mukaan. Jatka Unto, jatka. No niin, sit muistakaa, Doora, pallo alle. että se pomppaa. Kaikki mukaan Unto. Juuri. Nousit puoleen kenttään Eeli. Vähintään puoleen kenttään. On valmiina, jäänyt pelikunnon. Nyt on ihan kävelymeininki Eeli. Hölkätään joko. Ja maalille mennään, kuka käänsi? Samuel vetää, Unto mene maalille, mene maalille, lähemmäksi maalivahtiin, maalille. Molemmat untot maalille. Jami nousee kans. Jami maalille. Hyvä on, kuka maalilla. Kuka nyt maalilla? Jos meillä olisi ollut joku maalissa, maalilla se olisi maali. Mun veto. Pallo Teo. Hyvä Teo. Ja ohi vaan. Junior lähemmäs. Pelaa! Avain noin Valkonen. Eskaan. Robin laidalta. David. Ja vaan. Käänny, eteen. Hyvä Dudo. Hyvä Junior. Ja vaan. Jatkaa Dudo. Ja sappaa. David pallo. Ja vaan. Eteenpäin. Eteenpäin. Vauhdille eteenpäin. Dudo. Yes. Sieltä Robin. Go maan Robin, go. Hieno maali. Reimi vapaa. Jordavi. Mitä? Kertokeeks maali jaksaa vielä minuutti peliaikaa. Reimi vastaa vaan. Ja vaan. Älä ryntää. Vie maali. Hyvä oli oikeasti yritetty Unto. Haluatko Unto itse vetää vai? Nyt maali. Älä vedä ennen kuin kaikki on valmiina tilanteeseen. Täällä maali on joku yksi jää tänne puolustetaan keskelle. Kuka puolustaa keskellä? Hyvä oli Unto, tosi hyvä veto, mutta oli kyllä hieno veto. Kiitti. Kiitti.